somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Led to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. Aina mahtuu yksi. Sulla nyt olkaa ihan just näkkiä. Moi, mä oon Aana, mä oon teidän toinen fuksikapteeni. Mä oon Juho, teidän ensimmäinen fuksikapteeni. Tervetuloa Aaltoon. Hyvää syntymäpäivää! Tervetuloa Teekkarielämään luennolle. Tässä tapahtumassa teille esittäytyy minun lisäkseni muutamia Otaniemen teekkaritoiminnan keskeisiä tahoja. Missä karttaa? Se kartta oli ajastettu. Missä karttaa? No kun se kartta oli siellä ryhmässä. Taakassan pojat kiittää. Sähkö. Kenompi fuksia, noja fukseja! No mitä kuuluu? Ihan hyvä. Hyvä. Onko snoppia tullut? Joo. A few moments later. Jumalauta tuu tänne pelkästään dokaamaan! Tässä lafkassa opiskellaan! Täältä tulee diplomi-insinöörejä! Mä lähdettiin täältä! Ulos! Moi, olit se skipparivarttia? Hokkus pokkus simsalabim sijoita kryptoihin! Wow! Bravo! Kippari! Ai! Juho! Juho! Oikea nilikaa polttaa niin perkeleesti! Juho, sinut pitää nyt tappaa. Mitä vittua? Ei kai tämä nyt henkiä vaadi. No,
Ei tässä nyt kestä katsoa, kun kallisarvoinen kaveri kärsii. Juholle kävi tuossa semmonen pieni onnettomuus. Se putosi noilta tikkailta ja nyt se joutui sairaalaan. Nyt sitä kannetaan nyt tuonne sairaalan puolelle. Ei, nyt tulee kiire. Kuulostia just. Jee. Missä Jouppi? Se joutui sairaalaan. Joo, tervetuloa Museokehyksellä. Tässä meillä on erinäitä lakkeja aallosta. Ja tuolla näkyy tuolla myöskin yksi alkuperäisiä tuoppeja. Saako se sulattaa? Ei klubeissa mukana, ei kerhoissa. Ja esim. Huomaa tässä Raskaan syksyn jälkeen oli viimein pienten fuksien aika mennä talviunille. Missä karttaa? Missäkö? Mun kädessä. mitä? Voinko mä saada halin? No totta kai! Miettii. Goes with everything. Oh yeah, beautiful from head to toe. I'm ready to go. You know it's pink. Oot voimani mun, kun jään sylin sun. Voisit nämä vuodet paikoiltaan, niin vahva mä oon. Ja ruostunut harpikko käyttämätön. Tuksipulloihin mennyt. Ja ruostunut harpikko käyttämätön. Kertokaas vähän. Mikä on tilanne? Eksku hississä jumissa. Ota sitä keimoa, laita poikka. Ota sitä keimoa. Ja keimoa, laita poikka. Hei Fuksi! Tiedätkö mikä on vihreä ja märkä? No. Sinä! Jäynä. Kolmas 10.8. Jäynä finaali. 38. jäynäkilpailun voittaja on... Kohta! Nyt! Vuoden 25 Äpy, ostakaa äpy. Sä näytät siltä, että sä haluut äpyyn. Hyvää vakuviettoa. Hei!
Grisù. Rocky. Sir Leonardo Coconati de Pejais Mascotti. Miksi sinä liimat? No ehkä siksi, kun mä haluan liimata sut johonkin kiinni. Ennen seuraavaa koitosta haluamme teidän hetken miettivän, mitä fuksivuotenne teille merkitsee ja mitä kaikkea olette kokineet ja oppineet. Vaikka fuksivuotenne lähenee loppuaan, ei tämä ole kuitenkaan teekkariksi kasvamisen loppu, eikä edes lopun alku, mutta ehkä tämä on alun loppu.